23-vuotias Annabella Rusanen on yksi asuntovaikeuksien kanssa kamppailleista nuorista. Rusanen etsi uutta asuntoa puoli vuotta, koko vanhan asunnon irtisanomisajan. Kävitkö paljon näytöissä? Joo, siis töiden ohella aina joko ennen töitä tai sitten töiden jälkeen. Että kyllä niitä tuli kierrettyä aika kauan ja monta. Näytöissä käydessään Rusanen on törmännyt monen tasoisiin asuntoihin. Mä olin yllättynyt, että aika oikeastaan huonossa kunnossa. Ja tosi monen oli tulossa niinku putkiremontti. Et nyt se on selkeästi niinku näissä Helsingin vapautuvissa asunnoissa. Nuorten parissa työskennellyt kunnallisvaaliehdokas Kadar Gelle on huolissaan Helsingin vuokra-asuntotilanteesta. Ongelma johtuu siitä, että halpoja vuokra-asuntoja ei ole rakennettu. Sen takia, koska ne tahot, jotka rakentaa näitä asuntoja, eivät ole halunnut rakentaa, koska eivät saa tarpeeksi rahaa. Ja nyt on puhuttu siitä, että Helsinki voisi itse rakentaa näitä asuntoja. Tämä on mielenkiintoinen vaihtoehto. Eli onko sun mielestä nuorten asuintilan parantamiseksi valjastettu tarpeeksi työryhmiä? Ei todellakaan. Tämä tuli meillekin yllätyksenä, miten iso ongelma se on, että tämä koskettaa opiskelijoita, pienituloisia ja sekä perheellisiäkin myös. Vuokra-asunnot eivät useinkaan tule vapaille markkinoille. Hakijalla ei ole paljoakaan tehtävissä asunnon saamiseksi. Kyllä se on aika tuuri, että sä saat sen niinku asunnon ja sitten vielä, että se vastaa sun tarpeisiin ja sitä mitä sä haluut ja mistä sä haluut, niin kyllä se aika lailla suhteilla varmaan menee nykypäivänä kyllä. Miten sä nyt sitten löysit asunnon? Kavereiden kautta, eli siis suhteilla kaverit muutti Espooseen, niin sit sain sitä kautta, he suositteli mua sit mun nykyiselle vuokranantajalle.